Tervehdys täältä Saimaan rannalta. Kokeillaanpa vähän pilkkiä. Tuossa 3-4 päivää sitten olin vielä merenrannalla siikaa onkimassa. Sitten toissapäivänä laitoin verkot jään alle Saimaaseen vähän tonne toisaalle. Ja eilen kävin kokemassa, sieltä muutama matikka tuli ylös. Ja tänään kokeillaan pilkkiä. Eli hyvin monimuotoista tämä kalastus voi olla. Pysyy mielenkiinto, kun vaihtaa lajia. Mut kokeillaan. Tässä on tällainen potentiaalinen kalapaikka. Kokeillaan, saadaanko ahvenia tänään. Joo, tehdään muutama reikä ja aletaan pilkkiä. Täällä on nyt tällainen suht tyyni. Pientä tuulen virettä käy, mutta ei pahasti. Ja pilvipoutainen päivä tulossa. Katsotaan, saadaanko mitään. Täällä on pikkasen lunta. Lumilaikkuja ja osa on sitten lumetonta.
Tässä on sellainen 8 metriä vettä tässä saaren ja mantereen välissä. Ja siitä sitten syvenee tonne 30 metriin. Ja sitten taas tää lahti on hyvinkin matalaa, sellaista metrin vettä, että eiköhän se kala jostain näitä nurkita löydy. Mutta pistetäänpä pilkki uimaan. Joo, kokeillaan ensin tommoselle pystypilkillä ja tuommoinen siihen päähän. Ei ollut kalaa kotona tässä. Joo, ei nappa. Kokeillaan vielä noin pari reikää ja tehdään sitten tonne hyvin matalan ihan metrin veteen. Katsotaan, tulisiko sieltä. Ja sit kokeillaan vielä tasuria. Tasuri auttaa joskus, jos kalaa ei oikein syönnillä, niin vähän herättelee sitä. Ensimmäinen kala. Pari sata grammaa. Sieltähän niitä alkaa tulemaan. Kalat sen kun pienen. Alkaa tulee vähän silleen niinku yksi kala per avanto. Kissa tykkää pikkuahvenista.
tässä on tällainen pienen kalan parvi nähtävästi. Tuossa tuli tuosta vierestä vähän järeemmän kokoisia. Ehkä tänään löytyy ihan hyvin kalaa, mutta katsotaan. Ainakin pientä tulee hyvin. Vaihdetaan sitten jossain kohtaa tasuriin. Saadaan ensin vähän lämmiteltyä näillä pikkukaloilla. Yritetään sitten vähän isompaa. Nämä on sen verran pieniä, että näitä ei oikein tunne edes tuossa. Hyvällä purulla on tämä pieni kala. Joo, jokunen pikku ahven tuli tuosta. Taisivat syödä mun kärpäsen toukat kuivia. Mut etit. Tässä oli pari reikää, mistä tuli yksittäisiä. Vähän isompia ahvenia, niin kokeillaan. Tää on ihan, vaikuttaa ihan hyvältä. Mut hetkeksi kamera kiinni ja etitään. Pannukarkeita.
pieniä ahvenia tulee. Täytyy kokeilla noilla tekotoukilla kohta. Näitä kärpäsen toukkia menee ihan tuhottomasti näihin pieniin. Joo, vaihdetaan reikää. Katsotaan, löydetäänkö vähän isompaa. Samaa koko luokkaa näyttää olevan tässäkin. Pieni on. Kivahan näitäkin on vedellä.
laitetaanpas tekotoukka. Katsotaan, syökö. Semmonen. Tekomato. Kokeillaanpa sinne. Sehän puri tekomatoa ihan hyvin. Nää taitaa syödä nyt ihan mitä vaan, vaikka heittäis rautanauloja. Pientä kalaa tulee ihan mukavasti.
syövät vaan nää kärpäsen toukat aika nopeassa tahdissa. Kokeilin tuossa tekotoukkia ja niilläkin tuli kyllä ihan. Nyt tuli vähän järeempi kala. 300-400 grammaa. Samasta avannesta, mistä tuli noita pieniä. Tuli vähän karpea. Jes! Joo, tämmönen reissu. Parin tunnin pilkkisessio tänne Saimaalle. Vähän alkoi tuossa pilkkipaikalla sellainen pieni viima käymään, että alkoi nenänpäätä vähän kylmäämään, niin tulin viettää kahvitaukoa tähän suojaseen saareen. Joo, tuli kartoitettua vähän tuota kalatilannetta ja purutilannetta. Hyvin puri pikkuahven vähän joka paikasta. Mutta isompaa ahventa en hirveästi kokeillutkaan, että tasapainopilkki jäi vielä pakkiin. Ja yksi sellainen 300-grammanen möllikkä tuli kyllä, että siellä olisi potentiaalia varmaan löytää sitä isompaakin ahventa, mutta mukava oli vedellä noita pikkusiakin. Tää oli ensimmäinen pilkkireissu tänään talvena. Niin silloin vähän innostuu. Nostelee noita pieniä. Se on ihan mukavaa, kun siima kiristyy. Mutta varmasti tulen tänne toisenkin kerran ja teen siitä varmaan videonkin, että jatkoa seuraa. Voi olla, että pikkasen vielä kokeilen tuolla tasurilla tälläkin reissulla, mutta en varmasti laita kameraa käyntiin.
Joo, mutta nyt Saimaa vaikenee hetkeksi. Ja huomenna varmaan lähden katsoa, onko siellä verkoissa mitä ja ehkä ylihuomenna sitten Piilikille. Mutta videoita tulee ja toivottavasti kalaakin. Mutta nyt se on täältä pilkkipaikalta. Heipat! Morjes!